No niin, sitten ollaan vaihdettu livereeni paikkaa Haukiputaalle. Ja on nyt täällä tosiaan ton sataman edustalla, missä on käyty kuvailemassa muitakin ahvenvideoita. Eli siitä satama-altaasta tulee ihan hyvin ahvenia aina syksyllä. Kyllä nää. Kinnas hommilla menee ihan komeasti vielä. Kinthaillua. Tässä on jokainen tärppi niinku kinthaava. Taas on. Kinthaala oli taas. Ja oiskohan tää nyt joku 300-400 metriä ulos tosta satama-altaasta. Niin täältähän tulee ihan kunnon ismetä peittiä. Elikkä hirveitä turposärkiä. Aivan järkyttävän kokoisia possuja. Ja sitten siinä samassa tulee ihan ahveniakin. Elikkä kumpaakin tarkoitukseen ihmissyöntiin ja syötiksi ahventa ja sitten turpohauelle turposärkee. Eli ihan varteen otettava pilkkipaikka. Tässä vaiheessa päivää on jo varmasti paistikalat hallussa ja pienempiä on saanut heitellä menee 3-40. Mutta jatketaanpa tästä vielä vähän alueen tutkailua, että mitä täältä voi löytyä tuolla livellä. No niin, nyt löytyy aika lupaavan näköinen mesta, missä olisi aika paljon täppää ainakin ruudulla. Ja tässä on vanhoja reikiäkin, missä on vähän jotain meihemin jälkeen. Elikkä särkiä on reippaasti jäällä. Niin ei muuta kuin reikää peliin ja katsotaan, alkaako sieltä heilahdella jotain. Jännää. Nytkö se ottireikä löyty? Kaiku näytti, että tässä kohtaa olisi hyvä matto. Visuja. Muutama tuli heti, kun aloitti pilkkimisen. Mutta kyllä se varmaan taas siihen loppu kun seinään, kun veti kamerat rullailemaan, niin sama tahti jatkuu. Se on pari kolme kalaa per reikä. Ja sitten sitten hyytyy. Aika jännä. Ei ole kauhea häävi syönti. No, täytyy jatkaa parven etsintää semmoisen yhteistyökykyisen parven etsintää. Ja heti tuli turposärki, kun veti kamerat säppii. Mä oon nyt tosiaan näitä omatuomia perhokoukkuja testailu näissä pilkeissä. Tässä on tämmönen pieni mukamas katkaa värikoukku taas menossa. Ja näköjään noi turposärjet niihin kyllä ottaa kiinni. Toki toukan kanssa höystettynä. Tehdään pieni nosto, jos ne onkin välivedessä ne särjet, ettei ne oo ihan pohjassa. Mutta hyvin noi on tuntunut noi koukut pelaavan tässä hommassa. Ja siellä oli. Antoi olla paikallaan, niin silloin otti kiinni. Väärä laji. Los ahvenos. Elikkä nyt olisi parvi semmonen puoli metriä viiva metri pohjasta irti.
sen verran otin ylöspäin. Se oli siinä. Siihen loppu. Tuolla se majakka näkyy. Tuo keskellä, mistä kans pitäisi tulla kaloja. Täytyy lähteä kohta sinne päin hiippailemaan. No niin, uusi reikä, uudet kujeet. Eka muutama tömpsäytys pohjaan tuolla pystyllä. Siinä samalla kun lapioi vähän sohjoja pois, niin tekee vähän meteliä sinne. Sitten nostaa se roikon sieltä sen verran ylös, että se on näytillä ja näkyvillä. Ei ole sikahimoahvenia ainakaan tässä, kun ei ota saman tien kiinni. Eikä taida olla särkiäkään, vaikka kaiku oli kyllä ihan punaisena. No niin, mikäs nyt tulee varmaan päivän pienin, eli kiiski. Särki. Oi oi, hyvä ahventäky. Loistava, kerta kaikkiaan loistava. Tuolla otetaan kilonen ahve. Sitten kun sen aika koittaa. Mitäs sitten? Ei muita kotona. No niin, eihän täältä majakalta mitään kaloja saa. Mutta jossain ne on pakko eväät käydä syömässä. Ja tosiaan kaikki kalat on tullut tämän majakan ja sitten tuon sataman väliseltä alueelta. Niin sieltä on löytynyt pari spottia, missä on ollut kaloja. Tuli vähän käymään täällä Haukiputaan Siilinkarilla, että pystyykö täällä jossain pilkkiin, kauhean kivikkoista näyttää olevan. Ja tuo ympärillä on kyllä jotain pilkkiremmejä pyörimässä, että kyllä sieltä varmaan jostain kaloja voi tulla. Mutta täytyy nyt imasta ne eväät naamariin ja jatkaa sitten actioneita. No niin, joko nyt ensimmäisen kerran sais ahvenparven kiinni tuolta liveruudulta. Elikkä lähdin majakalta hiihtelee ulospäin. Kairailin tuohon matkan varrelle reikiä ja sitten siinä yhdessä kohtaa näkyy, että 20 metrin päässä menee muutama kala, ihan kuin kalaparvi olisi. Ja äkkiä siihen juoksujalkaan ja tempasin reijän menee, niin saman tien rupesi ahvenia tulee. Tuleen tästä kohtaa. Ei mitään isoja, mutta kumminkin, että niin kuin pystyi sen parven sieltä löytää ja spottaa ja sitten sai sen vielä kiinni. Kiinnikin. Mutta olisikohan tässä nyt yhtään isompaa sitten joukossa. Saa nähdä, loppuuko tässä peliaika. Peliaika keske. Aurinko rupeaa jo menee vähän alaspäin. Ja ensimmäiset kalat tuli tuolla mosarilla, missä on tappi perässä, mutta ne sitten söi saman tien sen tapin siitä huitsin Nevadaan ja sitten piti vaihtaa pystypilkki. No niin, ei taas tiedolla, eikä taidolla, eikä varmaan edes tuurilla tällä kertaa. Rupesi kaivaan tuossa GoProta taskusta tai tätä kameraa, että rupean ottaa lumisateesta kuvaa, niin silloin leipas. Siellä on tanaaliappi, jiki on perseessä ja ihan nätti ahve. Ei huono.
Ei ollenkaan huono. Kyllähän noi toukat aina kelpaa pikkukaloille. Ja kiva olisi vaan tasurilla onkia, ettei tarvitsisi millään miukumaukumatosilla vetää tuolta tirppoja. Ja kai se pitää taas tsekata uudet koordinaatit, että missä niitä kaloja mahtaa näkyä. Tässä oli vaan pieniä kavereita tarjolla. Ja irti. Joo, kyllä tässä kun pyörittelee näitä pohjia ja ihmettelee ja kattelee, niin ihan samalla lailla näitä tulee täältä ilman mitään luotailujakin. Elikkä luotaus reiästä vaan tasurilla. Vanhaa meininkiä. Kattelee lumisadetta tuota luotaimesta ja nykiin menee, niin kyllähän se vaan toimii tää vanhakin systeemi. He. Onko sillä siellä kaveri? Tänään on kyllä siimat ollut sotkussa ihan koko ajan. Jaa, no se on niinku oikein kunnolla sotkussa. No niin, se alkaa haukipudas experience olee ehtoon puolella ja tommonen kiva lenkki tonne majakalle tuli vedettyä, pilkittyä tuossa matkan varrella ja sieltä täältä ukusia kaloja. Ei hirveästi saanut ruudulle mitään isoja kalamääriä, mutta sitten taas kun tuli tähän, mistä vähän aloittelin tätä kalastusta, eli suoraan tuon satama suuauko ulkopuolelle, missä näkyy hyviä kalaparvia, niin edelleen parvet on kyllä kotona. Niitä kyllä täällä näkyy, mutta ne säikkyy aina kun kairaa reiä. Aivan käsittämät. Heti lähtee karkuun. Saa reijän kohdilleen, niin se on siinä. Mutta jotain siellä, jotain möyryä menee koko ajan. Luultavasti niitä isoja särkiä, mitä tossa jo tulikin jonkun verran. Tää on se sama kohta. Mutta kyllähän siinä tietysti ahveniakin voi olla apajilla. Mutta siihen päättyy tämä haukipudas tutkailu. Tässä on hyvä ja helppo paikka tulla käymään vähän päiväpilkillä, jos Oulussa asustelee. Se on moratsonkerit. Ihan häpäsy. Ai, aika karva. Ei ole ihan metrinen toi toinen, mutta nytkö tulee? Nyt ottaa. Nyt palaa hermo. Siinä on täky edessä. Ota. Nyt päästään näkemään, että mikä siellä on. Nyt se kilpailija tulee pyörähtää siihen. Ihan lähellä. Niin jännä. Tärisee kädetöinen tärppiä. Jos ei se ota, niin toi kaveri ottaa.